Stupen joulukalenteriluukkuun numero 19. Tänään meidän tarkoitus olisi tehdä joulutorttuja. Ja ei muuta kuin aloitetaan. Ajattelin, että tehtäisiin tänään sekä makeita että suolaisia joulutorttuja. Eli tosiaan mulla on täytteenä tänään kylmä savulohi, tuorejuustoa, savuporo tuorejuustoa sekä tämmöstä makeeta eli vaniljakreemiä, joka on sitten valmiiksi tehty jo täällä. Tehdään tää perinteinen malli, eli nämä kulmat avataan. Ja tosiaan näistä tulee se tähtimalli. Sitten tehdään vähän toisenlainen malli, eli jätetään vähän reunoihin tilaa ja vedetään tämmöiset viivat näihin. Kannattaa katsoa, että on saman verran jää noihin reunoihin tosiaan tota tilaa. Toki voi tehdä sitten itse semmosia joulutorttuja, minkälaisia haluaa. Sitten tehdään tämmönen kolmas malli. Eli tehdään vaan näihin kahteen reunaan tämmöset villot. Ne voisi olla vähän pitemmät. Noin. Ja näihin me ei tehdä mitään, koska me sitten kierretään ne. Ja sitten ei muuta kuin aletaan taittelemaan. Eli perinteisesti joulutortusta taitellaan aina joka toinen tää kulma. Niin siitä syntyy se. Näin. Sitten tässä toisessa näissä on nämä viilot, niin me otetaan tämä ulompi osa. Tämä on vähän liian kiinni. Ja me taitetaan nämä uloimmat osat tänne keskelle kaikista kulmista. Näin. Noin. Sitten tässä, missä on vaan noin vastakkaisissa kulmissa noin viilo, niin näistä me taitetaan kans nämä uloimmat tähän keskelle. Näin. Ja sitten voitais laittaa ihan vaan täytteet. Eli laitetaan jokaiseen noihin eri täytteet. Eli ekana voisin ottaa tätä vaniljakreemiä. Laitetaan ihan noihin perusjoulutorttuihin. Noin tämmönen teelusikallisen verran siihen päälle. Sitten laitetaan noihin vaikka tätä kylmäsavulohitäytettä. Ja ihan saman verran taas. Laitetaan noihin vaikka tätä savuporotäytettä. Ja sitten noihin voisi laittaa vaikka tätä vaniljakreemiä. Eli levitetään se tähän sisälle. Noin. Ja sitten vaan pyöritetään tää
näin. Eli siitä tulee tämmönen pötkö. Ja sitten vaan leikataan tää kahtiin, niin sitten niistä tulee kaksi kappaletta. No, eli tämmöset. Ja sitten jos uuni on valmis, niin sitten voidaan kyllä laittaa nää sinne uuniin. No niin, ja nyt nää joulut on tuossa valmiina. Ja näihin voi sitten oman mielen mukaan laittaa tomusokeria päälle, jos itse haluaa. Ja ei muuta kuin ihanaa joulun odotusta kaikille. Moikka!